Hyvät Inderes TV:n katsojat, IT-palvelusektorin tulosjulkistat saa jatkoa. Tänä aamulla Innofactor julkisti Q3-raporttinsa. Tervetuloa haastatteluun toimitusjohtaja Sami Ensio. Kiitoksia. Aloittaisitko taas perinteisesti vähän käymällä läpi noita Q3-raportin pääkohtia? Joo, no tämä Q3 oli meillä tämmöinen aika tasaisen suorittamisen kvartteri. Jos nyt hakee siitä niin kuin sen positiivisimman jutun, niin varmaan se, että tehtiin meidän historian paras käyttökate koskaan kolmannella kvartterilla. Kolmannen kvartterihan on ylipäänsä ehkä aika haasteellinen tämän tyyppiselle yritykselle, joka palveluista aika iso osa perustuu työvoiman käyttöön tai työn tekemiseen suoranaisesti, eli kun on lomakaudet ja muut, niin tämä on aina vähän tämmöinen, joka ei ehkä nyt kuvasta sitä aina koko vuotta niin paljon, mutta joka tapauksessa saatiin paras käyttökate koskaan. Liikevaihto ei nyt ehkä kehittynyt ihan niin hyvin kuin olisi ollut mahdollisuuksia ja edellytyksiä tietyssä mielessä, että se viime vuoteen verrattuna jopa pikkusen laski, mutta me myytiin se Prime-liiketoiminta silloin aikaisemmin, niin orgaanista kasvua nyt kuitenkin oli 3%, mutta varmaan edellytykset olisi ollut selkeästi parempaankin kasvuun. Me uudistettiin meidän strategiaa tai siihen liittyen tarjontaa ja sitten vähän organisoitiin tätä liiketoimintaa Suomessa ja se erityisesti varmaan vaikutti nyt sitten siihen, että Suomessa ei ihan päästy siihen, mikä meidän potentiaali olisi ollut, kun ihmiset vähän enemmän keskittynyt siihen uuteen organisaatioon ja muu, joka aloitti sitten lokakuun alusta, niin syyskuun meni ehkä vähän niin kuin hukkaan sen takia. Ja sitten myynnillisesti ei ehkä onnistuttu konsernitasolla ihan niin hyvin kuin normaalisti, eli meidän tilauskanta edellisestä kvartterista jopa pikkusen laski 700 tonnia, toki siinä on 23,7% nousu viime vuodesta 72 miljoonaa, erittäin korkea luku edelleen ja meillä oli hyviä onnistumisia, esimerkiksi Ruotsissa saatiin tosi hyvin myyntiä Q3, että sinänsä niin kuin ei nyt voi sanoa suoraan, että epäonnistuttiinkaan myynnissä, mutta semmoisia joku yksittäinen tosi iso keissi jäi nyt saamatta. Niitä ehkä olikin vähän vähemmän liikenteessäkin ylipäänsä tässä Q3, että ei me nyt mitään murskatappioitakaan tullut semmoisesta, mitä oltiin lähdetty erityisesti voittamaan, että ehkä ne on vähän siirtynyt tai muuta monet keissit. Mutta sanotaan silleen, että ei nyt ehkä silleen niin kuin kaikilla mittareilla niin kuin täysonnistuminen Q3, mutta ehkä nyt voi niin kuin ihan kohtuu hyväksi tulokseksi kuitenkin sanoa tämän Q3 tulosta. Kuten sanoit tuossa alustuksessa, niin uudistitte strategiaa kanssa tuossa neljänneksellä, niin voitko vähän avata, että mitä siellä teitte? Joo, ehkä päivitys on parempi sana kuin uudistaminen. Lähinnä me keskityttiin meidän tarjontaan silleen, että me niin kuin mietittiin, että mitkä on ne keihäänkärjet, ne alueet, mitkä erityisesti kasvaa, ja erityisesti tietenkin tässä niin kuin Microsoft-ekosysteemissä ja mihin me halutaan keskittyä ja päädyttiin tämmöiseen 6 osa-alueeseen, joista 3 on semmoisia, joissa me ollaan tosi vahvoja aikaisemmin jo ja meillä on iso liiketoiminta siellä. Digitaaliset palvelut, eli tarkoittaa kun me asiakkaiden tehdään jotakin ratkaisuja, tyypillisesti jotain tietojärjestelmiä, joilla heidän omat asiakkaansa sitten on yhteydessä sinne yritykseen ja muuta. Liiketoimintaratkaisut, joka tarkoittaa ERP ja CRM ja tämmöisiä yrityksen prosessien hoitamiseen tarkoitettuja softia. 3, missä ollaan oltu tosi vahva tiedon ja asiahallinta. Meillä on se Dynasty-tuote siellä ja muuta. Ja sitten SharePoint-pohjaista dokumenttihallintaa ja muuta tämmöistä dokumentti- ja asiahallintaa. Tässä oli nämä 3 ja sitten semmoista 3, jossa me nähdään erityisen iso nousupotentiaali, on data ja analytiikka, joka oli aikaisemmin osana noita liiketoimintaratkaisuja ja ehkä päässyt siellä niin kuin sillä tavalla, tai tarjontana se oli oma, mutta ehkä organisatorisesti erillään, niin ei päässyt ehkä loistamaan, niin halutaan sitä tuoda esille. Sitten oli tämä pilvi-infrastruktuuri, joka on usein ollut myös vähän niin kuin osana muuta voimakkaammin esille, ja sitten kyberturvallisuus kokonaan uutena osa-alueena, jossa me ei varsinaisesti varsinkaan Suomessa aikaisemmin ollut. Norjassa meillä kyllä on silläkin puolella toimintaa, mutta korostaa sitä
joka on ollut aikaisemmin osana sitä pilvi-infrastruktuuritarjontaa, niin tietyllä tavalla omana osa-alueella. Niin noilla 6 osa-alueella, joissa ehkä osassa on vähän enemmän tällä hetkellä niin kuin bisnestä, ja osa on sitten semmoinen, jossa nähdään vielä niin kuin tosi kovaa kasvumahdollisuutta, niin tällä uskotaan saamaan niin kuin sitten tällä uudella tarjonnan jaottelulla ja siitä seuraavalla niin kuin organisoitumisella näiden tarjontaosa-alueiden mukaisesti täällä Suomessa varsinkin, niin semmoista uutta puhtia ja vääntöä tuohon liiketoiminnan kasvattamiseen, ehkä jotain loppuvuodelle, mutta erityisesti sitten ensi vuodesta eteenpäin. Kyberturva on siinä mielessä mielenkiintoinen, että tai kyber- ja tietoturva niin nousi meillä tuossa kevään kyselykierroksella, kun käytiin läpi teitä listattuja yhtiöitä ja listaamattomia, niin nousi semmoiseksi niin kuin yhdeksi niin kuin kärkiteemaksi niin kuin seuraavan 5 vuoden ajalle. Ja aikaisemminhan siinä on ollut ehkä niin kuin haaste se, että, niin kuin, että onko asiakkaat valmiita maksamaan kyberturvasta, mutta nyt niin kuin te kaikki sektorin IT-toimijatkin alatte puhumaan tästä niin kuin tietoturvan noususta, niin minkälaisia odotuksia teillä on ja miten sä itse näet tuon markkinan ja asiakkaiden kyvyn? Ja. Ensinnäkin meillä oli superhieno mahdollisuus täällä Suomessa, että Jarno Limnell, joka on ehdottomia kärkinimiä tässä tietoturva-osa-alueella, niin meille vetämään tätä meidän kyberturvallisuusyksikköä. Et mun mielestä kaikki edellytykset tässä onnistumiseen on äärimmäisen hyvät. En mä näe sitä niin kuin isona ongelmana sitä, ettei tätä kyberturvallisuutta pystyisi myymään asiakkaalle. Se tilanne on ehkä muuttunut muutamasta vuodesta silleen. Täällä on ollut nämä vastaamokeisit ja muut, missä tavallaan on nähty, että kuinka tärkeä se kyberturvallisuuden varmistaminen on. Mutta ehkä tässä tietoturvapuolella erityisesti vielä korostuu tämä osaajien saaminen, että koko IT-alalla tämä markkina on ehkä vähän ylikuumentunut ja osaajia on vaikea saada, mutta kyllä tuossa tietoturvapuolella se on vielä ehkä astetta vaativampi, että kyllä siihen panostetaan tosi paljon, että saadaan sitten sinne osaajia, ja muun muassa Jyväskylä avattiin uusi toimisto, ei nyt pelkästään tätä kyberturvallisuuteen liittyen, mutta siellä on paljon kyberturvallisuuskoulutusta, niin haluttiin myös mahdollistaa sitten, että Jyväskylän seudulta muun muassa pystytään rekrytoimaan. Kyllä meillä on isot odotukset tuolle liiketoiminnalle, ja kyllä se nyt ehkä erityisesti on kiinni siitä, että saadaan rekryttyä oikeat ihmiset tällä hetkellä. Sitten tuohon rekrymarkkinaan, kuten sanottiin, tai rekrymarkkina on kuuma, se näkyy jo tuossa H1, se näkyy myös aamulla Tieto Evrin julkaistussa raportissa näkyy siellä, ja näkyy kanssa niin kuin teidän henkilöstön määrän kehityksessä, niin mitä sä kommentoisit nyt tätä rekrymarkkinaa ja niin kuin teidän tarpeita kanssa, ja millä avaimilla tai ratkaisulla te pystytte niin kuin taklaamaan tuota haastetta? No joo, siis tilannehan on sangen haastava. No okei, tähän Q3 meillä nyt sisältyi kaikenlaista uudelleenjärjestelyä ja sinänsä siinä tuo henkilöstömäärän muutokset ja muut ei ehkä ole ihan suoraan sitä, että laskuttavia henkilöitä olisi nyt lähtenyt ihan niin paljon ja muuta, mutta joka tapauksessa tilanne on kaikin puolin varsin haastava, ja eihän tähän nyt mitään yhtä hokkuspokkustemppua ole. Tietenkin ensimmäisenä pitäisi koittaa pitää ihmisiä, jotka sulla on töissä mahdollisimman paljon. Yleensä se tärkeä asia, että kaikille löytyy niin kuin riittävästi mielekästä tekemistä ja he oppii sen tekemisen kautta ja ovat tyytyväisiä sitä kautta. Se on niin kuin se perusjuttu, mutta kaiken muunkin tietenkin pitää olla kunnossa. Meidän henkilöstötyytyväisyys oli noussut. Ollaan niin kuin erittäin hyvällä tasolla, oltiin niin kuin excellent-tasolla aikaisemmin, mutta noustu siinäkin. Sinänsä edellytyksiä monia tänne niin kuin ihmisten pitämiseen on, mutta myös paljon niin kuin lisääkin tarvitaan sillä puolella, että ihmisiä saadaan pidettyä. Ja sitten tietenkin toinen puoli, että miten saadaan houkuteltua uusia ihmisiä, ja siinä niin kuin työnantajan mielikuva on tärkeässä roolissa, kaikki edut ja muut, ja erityisesti kanssa korostuu se niin kuin mielekäs tekeminen ja työn niin kuin merkityksellisyys ja tämän tyyppiset asiat. Mutta ei tämä niin kuin helppo yhtälö, varsinkin kun keskimääräinen tuntihinta nyt ei ole kauheasti noussut, ehkä oli pientä tämmöistä
keskimääräisen tuntihinnan nousua ennen tätä koronaa, mutta nyt se on ainakin polkenut aika pitkälle paikoillaan, jopa korona-aikana laski. Tämä yhtälö on tosi vaikea, koska ei ihmisillä nyt voi määrättömästi enempää alkaa maksaa palkkaakaan, ja sitten jos menee johonkin epäterveeseen palkkakilpailuun, niin sitten on vaan pakko niin kuin luovuttaa sellaisissa keisseissä. Me pyritään maksamaan sinänsä hyvää palkkaa, pikkusen parempaa kuin keskimäärin toimialalla, mutta mihinkään niin kuin ylilyönteihin ei voi mennä. Että tämä on niin kuin todella monesta osasesta tuleva niin kuin peli, jossa pitää niin kuin onnistua monella saralla, ja toki alihankintakin on yksi vaihtoehto käyttää sitä lisää ja muuta osaavaa työvoimaa saa myös sitä kautta, mutta ja sitten ehdottomasti niin kuin nuorten työllistäminen, mehän 14 henkilöä just valmistuvassa olevaa tänäkin vuonna työllistettyä, ajateltiin oleellisesti pelkästään Suomessa ja ajateltiin oleellisesti lisätä Pohjoismaissa kokonaisuudessaan nuorten työllistämistä, että puhutaan ensi vuonna varmaan 10 nuorista, joita työllistetään, että sitä kautta, koska se, että yritykset vaan kierrättää näitä senioriosaajia yrityksestä toiseen, niin siinä ei ehkä voita kukaan, että pitää saada alalle lisää osaajia. Tämä on varmaan se paras tapa, miten siinä voi kontribuoida. Toi on tosi mielenkiintoinen pointti ja mun mielestä superrelevantti myöskin, koska toi ratkaisisi niin monta sektorin ongelmaa, toi juniorikoodareiden niin kuin parempi tai niin kuin, että heitä saadaan töihin. Ymmärtääkseni ongelma on osittain asiakkaan päässä siellä että sitä ei saada niin kuin myytyä asiakkaille tai asiakkaat ei haluaisi ottaa niin paljon, vaan haluaa arvostaa vielä hyvin korkealle sitä niin kuin kokemusta, mutta jos tämän niin kuin pulman tai saisi paketoitua oikealla tavalla, niin tuohan ratkaisisi niin kuin tosi paljon ongelmia niin se kasvun kannalta ja palkkainflaation kannalta ja toisi paljon tehokkuutta, että sehän olisi niin kuin, se, joka tuon pystyy ratkaisemaan, niin on kyllä niin kuin kovilla tällä sektorilla. Niin, en mä nyt ole nähnyt niin kauheasti, että se asiakasvastustus olisi niin kuin älyttömän kovaa. Tietenkin sitä pitää ehkä sitten vähän hinnoitella alussa ainakin pikkusen aggressiivisemmin. Tietenkin riippuu, mitä sä myyt asiakkaalle. Ne IT-yritykset, jotka myy niin kuin yksittäisiä henkilöitä niin kuin resursseina asiakkaalle, niin silloin se ei varmaan toimi. Mutta Innofactor on aina myynyt projekteja tai ratkaisuja tai toimituksia asiakkaalle. Ja silloin, jos siinä tiimissä on muutama seniorimpi ja muutama juniorimpi, niin ei se yleensä ole ongelma, kunhan on sellaisia henkilöitä, jotka on osaa asiansa ja joilla on hyvä asenne ja muuta, niin kyllä mä uskoisin, että me pystytään niin kuin merkittävässä määrin nuoria työllistämään. On pystytty tähänkin asti ja en usko, että miksi ei pystyttäisi jatkossakin, että se vaan vaatii niin kuin sitten siihen panostamista ja päätöstä, että se tehdään. Ja kyllä meillä on valistuneita fiksuja asiakkaita, kyllä he ymmärtää nuoria fiksuja, kunnianhimoisia ihmisiä, jos laitetaan asiakkaalle, niin en mä usko, että se niin kuin iso ongelma tulee olemaan, mutta se on ehdottomasti yksi meidän keskeisistä niin kuin osa-alueista, joihin halutaan panostaa. Sitten vielä lopuksi ehkä yhteenvetona, siellä täällä tuli pieniä kommentteja näkymistä ja eri maiden välillä, niin voisitko vielä yhteenvetää loppuun noista näkymistä kommentoida ja ehkä erityisesti Suomen ja Ruotsin näkymiä? Joo. No, Tanskassa ja Norjassa menee aika vahvasti ja siellä on aika hyvä meininki. Toki ne on aika pieniä, eli varmaan niin kuin tulosta ja sijoittajan kannalta Suomi ja Ruotsi on oleellisemmat. Suomessa me tosiaan mentiin tähän uuteen organisaatiomalliin 1.10. alkaa, ja mun mielestä se on tosi hyvin vastaan. Siellä on ihan valtavasti energiaa, meillä on uusia ihmisiä osittain vetämässä näitä bisnesyksiköitä ja muuta. Ja mun on vaikea nähdä mitään muuta kuin positiivisia lopputulemia tästä uudistuksesta. Toki siinä varmaan oli vähän tyhjäkäyntiä aluksi, ja ehkä jotkut ihmiset sitten saattoi jopa äänestää jaloillaan siitä muutoksesta, eihän se kaikkia tietenkään aina miellytä ja muuta, mutta kokonaisuuden kannalta mä oon ihan varma, että siitä saavutetaan ihan äärimmäisen hyviä tuloksia. Toivottavasti jo tänä vuonna selkeästi, mutta erityisesti sitten ensi vuodesta eteenpäin. Ruotsissa meillä on pitkään ollut enemmän tai vähemmän haasteita. Nyt heillä oli erinomainen niin kuin myynnillisesti toi Q3 ja siellä on tilauskanta kehittynyt sitä kautta tosi vahvasti. Kaikki edellytykset ruotsalaisilla on nyt niin kuin positiivisesti näyttää, että Ruotsissa pystytään tekemään hyvää, kannattavaa, kasvavaa liiketoimintaa, että sitä ainakin itse odotan ruotsalaisilta nyt tähän loppuun. Itse olen itse asiassa matkustamassa just tänään iltapäivällä tuonne Ruotsiin
omalta osaltani myös varmistamaan, että näin tulee tapahtumaan. No niin, mukava kuulla. Jäädään odottamaan sitten niitä mukavia positiivisia suorituksia sieltä. Ehdottomasti kyllä vahva usko ruotsalaisiin näin liiketoiminnassa, ehkä sitten urheilussa uskotaan suomalaisiin enemmän. Mutta. Okei, hieno homma. Kiitos Sami taas kommenteista ja Kiitos paljon. mukavaa syksyä. Ja kiitos samoin kaikille teille kuulijoille.